Video on tehty yhteistyössä HP:n kanssa. No niin, rakkaat katsojat, tervetuloa tämänkertaisen videon mukaan. Niin kuin otsikosta ja videosta hyvinkin arvella saattaa ja päättää, on kyseessä pienimuotoinen unbox-video plus vähän pientä laitteiden testailua. Moni, ellei jopa kaikki, tiedä, että pelaaminen on välinä urheilua, etenkin niille ihmisille, joilla ei ole niin nuoret kädet kuin meikäläisellä. Mitä sitten saattaa tarkoittaa se nuoret kädet? No. Pelikokemus saattaa olla vähän nihkeä, jos laitteet ja systeemit sun muut eivät ole kunnossa, joten siihen on tietysti sitten aina apua saatavilla, kuten vähän erilaista hiirtä, näppäimistöä, hiirimattoa ja mitä kaikkea sen muuta. Ja tässä videossa nyt perehdymme siihen, että mitä HP meikäläiselle lähetti ja ruvetaan sitten vähän katsomaan, että minkä näköistä laitetta on, ja otetaan pientä kenttäkokeilua sitten näihin laitteisiin ja systeemeihin ja niin päin pois. Ja olin vielä sanomassa, että HP on tehnyt nämä tuotteet yhteistyössä SteelSeriesin kanssa. Elikkä Omen Mouse with SteelSeries koskee myös sitten muita tuotteita, kuten näppäimistöt ja headsetit sun muuta. Mutta ei tässä sen kummempaa. Käydään laitteet ja systeemit läpi tässä näin yhdessä ja otetaan sitten pieni kenttäkokeilu vaikka Battlefield 1 muodossa. Ei muuta kuin systeemit tulivat. No niin, nyt tässä on tää meidän hiirulainen, joten käydään siihen nyt heti käsiksi. Ei käytetä aikaa sen enempää ihmettelyihin. Heitetään nää pikkukilkkeet tonne sivulle. Kurkataan heti, miltä näyttää. Ja mikäs tää hössötyksiä, ei väljetä siitä. Ja lisää liirumlaarumia. Jaha, sieltä mulle sihteeri toikin on kahvia. Ja tässä itse laitte. Noin, heitetään pönymysteet pois. Sinne vaan ja tän näköinen hiirulaina. Siinä on toi Dragoni lohikäärmes logo. Ja tän näköinen. Tarviiks sen olla ihmeellisempi? Ei munkaan mielestä. Otetaan tossa toi, laitetaan tähän kuvaa nyt sitten vielä, niin näkee sitten, että kaikki tehty itse. Jes, elikkä pakko sanoa, että mulla on iso käsi. Siis niinku, että mikään pikku ruikulihiiret ei sovi meikäläiselle, mutta tämä. Tää on just eikä melkein. Elikkä tää on niinku toi, mikäs tämä nyt oli? Tää on niinku tuo SteelSeriesin Rival-hiiri. Rival-hiiri tosiaan, ja tää on niinku just eikä melkein. Näppäin tuntuma on tosi hyvä ja tosi mukava. Katsotaan sitten vielä kun kaikki setit ja laitteet on kytkettynä, että miltä tämä koko systeemi ja setup sitten näyttää. Ei muuta kuin seuraavaan tuotteeseen. Yes, eli seuraavaksi hiirimatto. Jep. I can feel the Mut joo hei, ei mitään muuta kuin lyödään boksi auki. Oh yeah, that's the stuff. Mä heitin jo mun vanha hiirimaton suosilaroskiin, se oli niin maailmaa nähnyt, että oikein oksettaa. Noin, putkilo pois, pitää vähän siirtää tuo sihteerin tuoma kahvikupponen vähän sivummalle ja on se iso. Oho. Täällä myös lippusta ja lappusta on warranty-juttuja ja sun muuta. Tosi iso hiirimatto. Näette sitten kokonaisuuden
kun olemme kytkeneet kaikki laitteet kiinni. Seuraava tuote. Jahas, elikkä nää on nää SteelSeriesin, mikä oli Siberian kuulokkeet. Ihan perus headset, ei sitä sen rommosempaa voi sanoakaan. Mimmosethan myllerrykset täällä odottaa? Ai että. Oh man. Tosiaan samanmoista lippuslappusta mä kerään nää kaikki laatikot talteen ja kaikki lappuset. Toi menee roskiin. Mutta kaikki muut tosiaan kerään sitten laatikkoihin ja säästän lippuset ja lappuset ja kaiken mitä tulee mukana, niin onpahan sitten. Ja tosiaan aloitellaan nyt vaikka epäoleellisemmalla, kun itse pääjuttuhan kerrotaan vasta myöhemmin, mutta tällainen adapterimuus, elikkä toisen menee toimeen mikkiliitäntä ja toisen kuulokeliitäntä. Ja sitten avataan täältä nää kuulokkeen oman nyssäkkä. Näin. Ja tässä sitten itse asiassa on sama juttu. Ei kun niin joo, katsotaan sillä tavalla, että tää saa esimerkiksi vaikka pleikkarien ohjaimeen kiinni. Tästä niinku kahdesta jutusta tuleekin yksi. Two become one. Voi kuinka söpö. Mut joo, niinhän sit tässä meneekin ja sen saa sitten niinku yhteen liittymään. Tosi jees, tosi hieno. Sitten tässä on tää säätöyksikkö. Kyllä, volumen säätö ja mikki muuten. Hohoho, you know, mikki. Jep, sitten katsotaan täältä nää. Siis nää on mulle jotenkin niin hankala juttu nää viiksilankojen avaaminen. Mä en tiedä, onks maailma mua jotenkin vastaan, kun mulla on tällaiset esteet ja asiat laitettu eteen. Jaha, siinä on joku teippijuttu tuossa yläpörsässä, joten no, maailman tylsimmät sakset maailman tylsimmässä videossa. Jep, sieltä tulee. Noin. Jes, heitetään nää pikkulappuset ja lippuset tuohon sivuun. Tää kaveri kanssa. Ja tässä. Nämä nyt pois vielä, joko. Eikä tässä tällä teet. Nää on itse asiassa. Tuolla on mikki. Näin. Vedettävä mikki ja on kyllä tosi makeet, siis sillä tavalla, että hienompahan väriä ei ole kuin musta ja parhaiten ja hienoiten mun mielestä niin kuin punainen ja musta mätsää keskenään. Ja ottaen huomioon sitten, kun tässä on vähän tällaista niin kuin väri ei ole ihan peruspunainen, vaan tässä on tämä metallin punainen ja sekös omaa silmää miellyttää kovasti, koska niin kuin, no, näyttää siis tosi hyvällä. Täällä on nää lohikärmeslogot sitten myös täällä sivussa ja niin päin pois. Vaikuttaa tosi hyvältä ja siis nää on varmaankin todella köykäiset päässä. Mutta ei siinä mitään, pistetään tää sivuun ja vielä viimeinen, mutta ei vähäinen tuote. No niin, viimeinen tuote tosiaan, isoin setti jätetään viimeiseksi, joten nädpis. Ja jaha. Mä olin tätä vähän viimeistellyt, että mun ei tarvi nähdä, ei tarvi nähdä hirveätä vaivaa sitten näitten settien aukamiseen, vaan niinku pääsee saman tien niinku vauhtiin, kyllähän te nyt hassut tiedätte. Täällähän tää lepää, täällä on jotain. Mitä täällä on? No on jotain hassua, katsotaan kohta. Mut täällä. No. Oho, tökkäsin kameraakin. Itse näppis.
Ja sitten tässä oli vielä muutama lippuslappunen. Oh man. Yes, pistetään ne sivuun. Onkohan täällä muuta? Ei muuta, yes. Se oli hänessä. Ja sitten otetaan tää The setti. Näin. Ja niin kun, mä en varmaan tiedä mitään tyydyttävämpää kuin tämä. Oh. Tästä vielä. Siis jotenkin se uuden hienous ja fiilis ja systeemi ja kaikki muu tämä, niin se on niin kiva korkata se. Pistetään nämä roskat sivuun tästä. Jaha, tuolla laatikot elää omaa elämäänsä. Mut nää piti tosiaan katsoa tota, että... Mitä nämä on? Okei, olisiko ne sitten... Olisiko ne näitä? Onko nämä vaihdettavat? On. Näistä on niinku vähän korkeamman sitten suoraan. Joo, tähänkin saman tien tollain noin. Toisaalta se on hyvä, että, ne, että se ei ole niinku mekanismi, koska no, mekanismit yleensä hajoo suht helposti ja nopeasti, joten tämmönen manuaalisestikin systeemi on erittäin toimiva, koska kun sä sen kerran teet, niin sitä ei sitten tarvitse vaihtaa, kun saat sen mieleiseksi. Mut joo, tota, pindinäppäin tästä näyttäisi olevan aika paljon. Että mitä pystyy kustumamaan. Välilienti on erittäin iso myös. Ja tota, kustominäppäimiähän täällä on hirveet rivit ja läjät ja tällaisten medianäppäintä kanssa. Pauset ja seuraava mute ja volume ja vaikka mitä kaikkea. Ja tosiaan USB-hubi löytyy myös täältä päästä. Joten kaksi USB-laitetta saa siihen myös kiinni. Otan tässä tapauksessa myös toi hiirulainen. Ja tota, ei mitään, lyödään setit kuntoon ja kiinni ja katsotaan sitten miltä koko setuppi näyttää. Okei, mitä tästä kaikesta enää siis voisi loppuviimeksi sanoa? Että muuta kuin hiirestä, että tää on tosi hyvä. Tää on tosi hyvä käteen. Se näyttää mun mielestä hyvältä. Se on tosi hillitty. Ei mitään ihmeempää. No, peruskrolli normaalisti. Senssin säätö. Sitten siitä niin kuin, no, välilehtien kautta niin kuin sivujen selaamiseen olevat näppäimet. Mitään muuta se ei vaadi. Ja se on simppelissään niinkin hyvä. Että niin kuin... Ei mitään muuta sanottavaa. Jos tähän samaan syssyyn sitten vedetään, mikä tässä alhaalla on, sen alapuolella, niin hiirimatto. Tosi hyvä, tosi iso. Siis tää on ihan järkyttävän kokoinen tää hiirimatto. Ja mikä hienointa, niin täällä on SteelSeriesin logolla varustettu pohja. Ja se on tosi hyvä kumipinta. Siis ei, matto ei karkaa mihinkään niin kuin pelailun aikana eikä tiimellyksessä. Loistava mattonen. Ja sitten tota, tosiaan kuulokkeet, mitä tuossa nyt tuli pelailussa testattua, niin tosi hyvät, siis oikeasti yllättävän hyvät. Soundaa mun mielestä tosi hyvin. Tuossa tuli musiikkia kuunneltua Battlefield 1 testailtua, niin tosi hyvin ja hienosti kyllä rokkaa nämä kuulokkeet. Että... Ja mikrofonissa äänenlaatu oli todella hyvä. Ja tosiaan niin kuulokkeessakaan mitään sen ihmeellisempää. Perus kuulokkeet. Vedettävä mikki. Näin. Ei mitään ihmeempää. Ihan peruskauraa. Ja sitten tosiaan mute ja kyljessä volumen säätö. Ei mitään sen ihmeellisempää. Eikä tarvikaan olla. Tää on tosi helppo, nopea ja varma setti ottaa esimerkiksi vaikka laneille messiin. Ja tosiaan viimeisempänä tää näppäimistö, missä on hienot LED-valot tällä sivulla. Tää oli vähän niinku SteelSeriesin Apex-näppäimistö. Ja tota, värivaihtoehtoa löytyy hienosti. Mä en tiedä tosiaan vielä, että onko tässä niinku säädettävä tää värimaailma. Softa tähän todennäköisesti on olemassa. En oo päässyt vielä testailemaan. Mut otan asiasta heti selvää. Ja pienen taustatutkimuksen jälkeen toden totta kävikin ilmi niin, että hiiren ja näppäimistön mukana tulleessa lappusissa oli ohjeet, kuinka ladata tämä
SteelSeriesin Engine 3 sovellus, jossa pystyt säätämään hiiren sensitiiveä valoja ja pindausnäppäimiä ja myös näppäimistön värejä, pikapindausnäppäimiä, mitä nämä nyt olikaan. Ja mikäli teitä löytyy siis Omen by HP:n tietokone ylipäätänsä, läppäri tai pöytäkone, niin tätä asiaa ei tarvitse niinku erikseen hoitaa, koska ne on niissä sitten valmiiksi asennettuna, joten kiitos. Siis tosi hyvä näppäimistö, siis tää niinku näppäin tuntuma on tosi hyvä. Ei ole tosiaan mekaaninen, joillekin se sopii, joillekin se ei sovi. Ja tässä on niinku jotenkin, onko se niinku oikein sanottu, tässä on low profile, niinku tällä brosti sanottuna. Low profile näppäimistö, eli ne ei ole sillä niinku kohollaan niin nämä näppäimet, vaan nämä on muutaman hassun millin tästä näin pohjasta niinku irti. Ja se ei pidä mun mielestä mitään ylimääräistä naksutusta eikä niksutusta, että todella hyvä näppäimistö, ja sitten tosiaan kun löytyy vielä se uspihupi tuolta takaa, niin ei tarvitse piuhojen kanssa säätää ja tapella. No niin, tämmönen video tältä erää. Kiitoksia HP, kiitoksia katsojat, ja meikäläinen lähtee tästä nyt päfän maailmaan, eli nuorille käsille, joten nähdään servereillä.